Moi, mä oon Uolevi ja mä aion veistää nyt puulusikan. Puulusikan veistoon soveltuu kaikki kotimaiset lehtipuut ja näistä kaikista hyvistä vaihtoehdoista mä valitsen kuitenkin nyt lehmuksen siitä syystä, että tämä on oikea aito veistopuu. Tätä on erittäin helppo ja hyvä työstää. Käden sijaan mitaks vaaksa ja lusikkaosan mitaks pikkurilli. Nyt kun tehdään kirveellä tämä raakatyöstö, niin perusohje on semmoinen, että mieluummin liian vähän kuin liian paljon kerralla, että aihe säilyy kuitenkin edelleen niin kuin veistettävässä koossa. Tavoitehan oli, että varsi menisi syiden mukaisesti, jolloin tässä vaiheessa mä en pystyisi niin kuin sitä aihiota pilaamaan. Veistopuukko on tällainen lyhyt teräinen ja itse mä tykkään siitä, että siinä on vielä tämä sormituki, että käsi ei pääse lipsahtaa terään tässä veistettäessä. Ihan ensin mä valmistan aina tämän lusikan aika pitkälti valmiiksi ja sen jälkeen mä siirryn sitten vasta varteen. Tänne on hyvä tehdä tämmöisiä niin kuin ikään kuin katkopaikkoja, että tässä tehdään semmoista tässä muotoa, että mihin se niin kuin lastu katkee, että nyt siinä on katkopaikka, nyt kun mä vuolen täältä näin, niin se lastu ei karkaa tosta yli. No niin, nyt se on valmis. Ei muuta kuin puurolla.